Long time no boosted punta. No mutta nyt olisi taas tätäkin luvassa. Elikkäs mä siirrin tänne siirrin tosiaan tuon mun laajakaista mittarin lambda. Siirrin tonne heti pakosaran jälkeen. Koska se toi tuolla vähän huonossa paikassa. Tai se oli nyt niinku kakkoslambdan tilalla. Tuo nytte. Ja mulla ei kakkoslambda ollut niinku ollenkaan tuolla. Ja sitten mulla oli ykköslambda. Mulla oli tässä. Tässä on niinku tänne FK:n pakosarja ihan tuo vakiopaikka, mutta tuohan on ihan niinku toimimaton paikka. Tämä näin, niin nythän se on tuolla sitten tuo ykkönen. Ykköslambda on siinä. Kakkoslambda mulla ei ole kiinni ollenkaan. Se on ihan ylimääräinen, kun mulla ei ole kattia. Sitten se laajakaistan lambda tosiaan on nyt sitten tuolla. Niissä pitäisi saada nuo seokset säättyä sitten paremmin. Katsotaan ne, että miltä vaikuttaa. Pitää tuohon laittaa vielä vaan mutteri. Missähän täällä se on täällä? Tästä sinne vaan mutteria vaan. Vieläkö myös oikealle kierteelle? Noin. On paremman näköinen. No joo, mutta nyt pitäisi seokset saada säädettyä paremmin. Niin. Kun on se ykköslambda paremmassa paikassa. Ja nyt on kakkoslambdakin paremmassa paikassa. Niin. Eiköhän tää siitä. Sitten olisi vielä toinen homma, eli pitäisi tämmönen asentaa. Eikä tää on se huohotin pönttö. Tässähän tosiaan tähän nyt se vakiosysteemien sovi, kun se on justiin tuo remmiahi on tuossa tilalla, niin sitten mullahan on tässä vaan tämä letku vaan, letkun pätkä. Onneton letku, niin tosiaan tämä nyt tulee sitten nyt seuraavaksi. Tää oli jotain, olisikohan 15 € maksanut tämän näin. Tää tulee tohon tän letkun toiseen päähän tulee tämä. Ja tästä lähtee sitten letku jonnekin toinen. En tiedä minne mä sen laitan, mutta katsotaan. No tommonen pitäisi asentaa seuraavaksi. No nyt olisi sekin asennettu. Tuommoinen palikka. Se tuli vaan tuolta venttiilin kopasta. Tohon noin se letku. Ja sotketaan. Jos vähän sotkeakaan näin talvea, että moottoritilaa tuo huohotin letku. Ei sotke enää. No joo, eipä tässä nyt se enempää. Aivan samalla pakosarja tai sen toisen pään tiivisteen. Niin oli vähän mennyt huonoon kuntoon. Mutta nyt siellä on uusi. Mutta joo, eipä tässä sen kummempia. Hyvin on toiminut tämä systeemi. Ei niinku siinä ollut mitään ongelmaa. Katsoin, että jos nyt sais nuo seokset säättyä pikkasen tarkemmin, kun se oli vähän epämääräistä justiin, kun se haki koko ajan se ykköslaumunut sitä seosta, niin sit oli yllättävän vaikea saada säättyä kohdalleen, kun se oli vaan liian lähellä tuossa John Ashleyn pakosarjassa.
Niin oli liian lähellä vaan tuo lamran paikka. Niin yksinkertaisesti. Kun se on taas noin lähellä, niin se on ihan liian lähellä. Ja se toinen on tuolla paljon alempana, niin tuolla näkyy. Niin saa varmasti säätöä paljon paremmin sen seokseen. Mutta joo, eipä siinä sitten mitään muuta enää. Tämmöistä nyt tällä kertaa.